Minun on nälkä, en ole syönyt ihan puoleen tuntiin. Oi, tuolla on kossua ja piirakkaa, hyvä homma. No, nyt pidetään pirskeet. Sinähän nyt koske minun kossuihin. Luovuta tai ammu sinut. Sehän sopii. Miks et kuollut? Joulupukki ei kuole koskaan, piste. Jos kerran taistelemaan miekoin, haluan vaihtoehtoja. Taistele tai itke ja taistele. Siinä vaihtoehdot, piste. Siinä miekka. Minähän voitan sinut ihan 100-0 tässä. Pukkihan ei pienestä hetkahda. Saat maistaa miekkaani, noin. Voitin. No et ikinä. Kovis, vedä peuraa. Apua, minä pelkään peura karkuun. Se näytti kaukea peurilta. Se oli vielä kinnasta nauraa, mutta ihan samaa.